Oikein hyvää iltapäivää kaikille ja tervetuloa tähän Energiansäästöviikon tietoiskuun. Minä olen Tomi Kiuru Motivalta ja kerron teille kohta tiiviisti ajankohtaisia asioita energiatehokkuudesta yrityksille ja etenkin teollisuudelle. Laittakaa ihmeessä kysymyksiä chatin kautta. Teiltä on mikrofonit ja kamerat suljettu, joten se ei onnistu, mutta mä yritän sitten tuossa esitysten jälkeen sitten vastailla teidän kysymyksiin. Ja tosiaan tämä tietoisku on osa tätä Energiansäästöviikon webinaarisarjaa ja nämä muut tiedot sitten Energiansäästöviikosta löytyy tuolta www.energiansaastoviikko.fi. Tallenteet ja materiaalit tosiaan julkaistaan sitten myöhemmin ja saatte niihin sitten linkin. Ja tässä esityksessä mulla on paljon linkkejä, niin mä yritän vaikka laittaa ne myös tuohon chattiin sitten tuossa esityksen lopuksi, niin pääsette vaikka heti helposti niistä eteenpäin. Mutta asiaan. Eli tämä tietoisku sisältää viisi tämmöistä asiaa. Ja nämä on tarkoitettu PK-yrityksille, tässä on myös suurille yrityksille asiaa, mutta myös sitten kuntasektorillekin. Paljon tukiin, energiatukiin ja rahoitukseen liittyvää asiaa ja sitten lopuksi vinkkejä sitten hyödynnettävistä materiaaleistakin, mitä ollaan tässä viime aikoina Motivassa tuotettu teidän käyttöönne. Lähdetään sitten eteenpäin. Elikkä nyt sitten toi uudelleen kirjoitettu energiatehokkuusdirektiivi tuo vähän muutoksia tähän lakisääteiseen katselmusvelvoitteeseen ja se tarkoittaa sitä, että nyt PK-yrityksellekin osalle. Niillä, joiden energian kulutus sitten ylittää 2700 megawattituntia vuodessa, niin jatkossa laki tulee heitä koskemaan ja tämmöinen pakollinen katselmusvelvoite sitten 4 vuoden välein. Tämähän on tällä hetkellä ollut suurille yrityksille sitten tämä velvoite. Siitä pakollisesta 4 vuoden välein toistuvasta katselmointivelvoitteesta, siihen tulee erilaisia vapautumisvaihtoehtoja tai ehkä nyt vaihtoehtoja ennemmin sitten toteuttaa se vastaava asia. Ne on tässä toimeenpanovaiheessa ja viimeistään sitten kun laki tulee tuossa vuoden vaihteessa, niin ne on sitten selvillä. Mutta nyt vielä semmoisille PK-yrityksille, vaikka se kulutus olisi yli sen 2700 megawattituntia vuodessa, niin tämän vuoden ajan on mahdollisuus hakea energiatukea siihen katselmukseen. Ja sitä katselmusta voi sitten hyödyntää sen pakollisena katselmuksena sen lain täyttämiseksi myöhemmin. Eli tosiaan nyt kun toimii tämmöinen PK-yritys tämän vuoden aikana, niin pystyy tavallaan tuetusti sitten toteuttamaan sen myöhemmin heille tulevan lakivelvoitteen. Tärkeintä vaan, että tuki haetaan tämän vuoden aikana. Itse katselmus voi tehdä ensi vuoden aikana. Valmista pitäisi kuitenkin olla sitten ensi vuoden loppuun mennessä. Eli suosittelen tämmöisiä PK-yrityksiä, joilla on iso energiankulutus, niin hyödyntämään tämän tuen vielä, kun se on mahdollista. No, energiatukiahan näihin energiakatselmuksiin ja täsmäkatselmuksiin niin myönnetään. Näillä on pitkät perinteet. Ja tosiaan se katselmustuki sitten PK-yrityksilläkin on tuo 40% ja jos yritys kuuluu energiatehokkuussopimukseen, niin 50% sitten niistä hyväksytyistä katselmuskustannuksista. Katselmusmalleja löytyy jokaisen yrityksen tarpeisiin, niin sinne kiinteistöpuolelle kuin teollisuuden kohteisiinkin. Ja sitten meillä on nyt uutena sitten tämmöinen täsmäkatselmusmalli.
Tämä poikkeaa sisällöltään näiltä vaatimuksilta ja myös tuolta raportoinniltaan niin todella paljon näistä perinteisistä kokonaisvaltaisista malleista. Eli niissä kokonaisvaltaisissa malleissa käydään läpi koko sen kohteen energian käyttö, mutta tässä täsmäkatsausmallissa voidaan sitten keskittyä ihan siihen todelliseen tarpeeseen, mikä yrityksessä on. Jos siellä vaikka halutaan ilmanvaihtojärjestelmä pelkästään katselmoida, niin voidaan sitten katselmoida se. Tai vaikka joku lämpöpumppujen lisäämisen mahdollisuudet tai aurinkosähkö. Eli se on vapaasti valittavissa. Ja tämä on tosiaan tarkoitettu PK-yritykselle, seurakunnille, säätiöille ja kiinteistön kohteiden osalta niin pikkusen isommille. Eli pienemmille kohteille niin suositellaan kokonaisvaltaista niin sanottua motivamallin mukaista katselmusta. Sitten PK-yritysten osalta on tuo energia- vesikustannusten raja 40 000 euroa, että ihan pienille ei tosiaan sielläkään puolella tämä täsmäkatsomus ole tarkoitettu. Mutta lisätietoja näistä, jos ei ole vielä katselmustue tuttu tai tuo täsmäkatselmuskaan, löytyy meidän verkkosivuilta. Ja tosiaan tässä esityksessäkin viimeiseen sivulle on koottu sitten näitä linkkejä. Ja mä yritän niitä laittaa tuohon chattiin esityksen lopuksi. No sitten taas suurille yrityksille on tämmöinen tuki, eli tuki tämmöisiin syväselvityksiin. Ja näissä voi sitten energiatehokkuussopimukseen kuuluva suuri yritys niin selvitellä monenlaista, kun tärkeintä kuitenkin, että se liittyy siihen yrityksen omaan energian käyttöön. Siellä voi erilaisia energiasäästömahdollisuuksia, energiatehokkuuden parantamisen toimenpiteitä, uusiutuvan energian asioita tai sitten ihan tämmöistä, miten yritys vaikka tavoittelee oman energiakäytön muuttumista vähähiiliseksi. Kaikkea tämmöistä voi sitten tuetusti selvitellä. Ehtona oli tosiaan tuo energiatehokkuussopimukseen kuuluminen. Ja tuki sitten sama tuo 40% näille hyväksytyistä työkustannuksista. Tämä syväselvitys ei ole katselmus, vaan tämä on tarkoitettu siihen katselmuksen jälkeiseen vaiheeseen. Eli kun ne potentiaalit on jo tunnistettu, niiden tämmöiseen jatkoselvitystyyppiseen vaiheeseen. Tavoitteena, että sitten pystyttäisiin tekemään se investointipäätös. Päätös sitten tämän syväselvityksen jälkeen, mutta se ei ole ehdoton vaatimus. Voi olla, että tämä on ensimmäinen vaihe jostain isommasta kokonaisuudesta. Sen jälkeen vielä voidaan selvitellä lisää. Yksittäinen syväselvityksen minimikustannus 10 000 euroa ja maksimi sitten 100 000 euroa. Eli tuonne mahtuu varsin isoja selvityksiä jo mukaan. Sitten konsernitasolla tämä maksimikustannus vuosittain 200 000 euroa, eli 80 000 euroa voi sitten maksimissaan saada tämmöiselle tukea. Näitä voi olla useampia pienempiä tai kaksi vaikka tuommoista isoa sitten. Edelleen pysytään rahoitusteemassa, eli meillä on tämmöinen rahoituksen tietopalvelu. Sinne on nyt koottu sitten energiatehokkuuteen ja korjausrakentamiseen liittyviä erilaisia avustuksia, tukia tai muita rahoitusmuotoja. Ja sitä päivitetään jatkuvasti, eli sen pitäisi olla aina ajan tasalla. Eli sieltä voi sitten valita, että mikä toimija olette, minkä tyyppistä tukea tai rahoitusta etsitte, ja se esittää sitten tällä hetkellä, mitä on sitten tarjolla energiatehokkuuden parantamiseen ja korjausrakentamiseen. Ja tuossa, kun kävin tätä materiaalia tein, kävin tarkastamassa, niin esimerkiksi PK-yritykselle löytyi avustus, tukityyppisiä tukimuotoja sieltä 9 kappaletta silloin. Sitten, jos haluatte pysyä kärryillä, missä tässä rahoituksen osalta kulloinkin mennään, niin kannattaa tilata tämmöinen rahoituksen tilannesää sähköposti tai omaan sähköposti neljännes vuosittain. Löytyy toki tuolta verkkosivuiltakin sitten aina tämä viimeisin
tilanne sää. Mutta tilaamalla sähköpostiin niin sen saa aina automaattisesti. No sitten meillä on, ollaan tuotettu Motivassa erilaisia työkaluja ja tietoja tähän energiatehokkuuden parantamiseen ja nyt tehtiin tämmöinen energiatehokkuuden tarkastuslista sitten osana tätä energiatehokkuussopimustoiminnan toimeenpanoa. Se on tämmöinen Excel-muotoinen työkalu ja sillä on tavoiteltu, että pystytään niin kuin helposti ohjatusti tarkastamaan näiden erilaisten energiatehokkuustoimenpiteiden mahdollisuutta. Ja tämä voisi kuvailla, että tämä on vähän semmoinen työkalu, että soveltuu tämmöiseen tee se itse -katselmointiin. Eli esimerkiksi kohteen huolto, jos on vähän teknistä osaamista, ymmärrystä laitteista, järjestelmistä, niin voi tämän avulla helposti käydä kohdetta läpi. Tämä on niin kuin energian tehokkuuden parantamiseen, energian säästön tarkasteluihin, mutta yhtä lailla vähän varmaan sopii tämmöiseen teknisten laitteiden kunnonkin tarkasteluun. Ja siellä on hurjasti sitten lisätietolinkkejä myös, mistä pääsee eteenpäin ja pystyy syventämään sitä omaa osaamistaan. Eli tosiaan vähän semmoinen katselmustyyppinen, mutta toki energiakatselmuksessahan niitä tekee ammattilaiset, jotka sitten osaa ja tietää kaiken. Ainakin toivottavasti. Sitten ollaan julkaistu tämmöinen opas palvelukiinteistöjen ilmanvaihdon energiatehokkaalle toiminnalle ja laadukkaalle sisäilmaolosuhteille. Ja tämä on tärkeä asia, eli katselmuksissakin iso osa niistä toimenpiteistä, mitä siellä aina ehdotetaan, koskee ilmanvaihtoa. Eli on tärkeää, että käyttötavat, ilmavirrat, painesuhteet, kaikki on kunnossa. Ja tämä opas sitten neuvoo niiden parantamiseen. Kannattaa käydä tutustumassa. Tässä on sitten nämä mainitsemani linkit näihin lisätietoihin, mitä tuossa käsiteltiin ja mihin viittasin. Mä yritän saada nämä kohta tuohon chattiin kopioitua myös. Mutta tässä vaiheessa kiitoksia. Nämä kaikki kolme energian säästöviikon tietoiskua, materiaalit, tallenteet löytyy sieltä energiasäästöviikon verkkosivuilta sitten jatkossa. Nyt jos olisi kysymyksiä, niin olisi hyvä hetki niihin vielä hetki vastailla. Eli laittakaa vain rohkeasti kysymystä, jos semmoista on. Mä laitoin tuohon chattiin nyt noin linkit, toivottavasti ne siitä lähtee. Ainakin itse kun katson, niin näyttäisi lähtevän. Ja niistä pääsee sitten eteenpäin. Mutta jos kysymyksiä ei tule, niin varmasti voidaan päättää tämä lyhyt, tiivis tietoisku tähän. Eli kiitos kaikille ja oikein hyvää energiansäästöviikon jatkoa. Moi moi!